ja tervetuloa takaisin minun kanavalleni. Tänään meillä on taas sellainen juhla-aihe. Nyt on vielä tammikuun alku ja mun mielestä se on ihan sopiva aika höpötellä joulusta ja uudesta vuodesta. Ja tänään mä haluaisin esitellä teille mun joulu- ja uusivuosilahjat. Mun pöytä nyt on ihan täynnä, se ei ole ikinä ollut niin täynnä kaikkia random laatikoita ja random asioita. Mutta mun mielestä on tosi kiva taas vähän muistella sitä ihanaa juhlaa ja näyttää teille mitä mä olen saanut. Tässä nyt ei ole ihan kaikki lahjat, koska joitakin mä en voi näyttää. Ja mä luulen, että mä olen ihan varmasti unohtanut jotain, vaikka mä olen yrittänyt kerätä ympäri kotia kaikki tuotteet, kaikki jutut, mitä mä olen saanut. Mutta mä luulen, että joku täältä vielä puuttuu, mutta se ei haittaa, koska pääasia on se, että mä voin esitellä teille jotain pientä, mitä mä nyt muistan, että mitä mä olen saanut. Plus tehdä vähän semmosia kivoja ääniä näillä tuotteilla. Ja niin, olikohan mulla muuta? Ei varmaan voida mennä suoraan aiheeseen. Ja mä eikä haluaisin aloittaa tänään Marimekko-lahjoilla. Marimekko. Te tiedätte varmastikin, että mä tykkään tosi paljon Marimekosta, niin olen ollut onnekas nyt tänäkin jouluna ja uutena vuotena, kun olen saanut lahjoja Marimekko-kaupasta. Ja ensimmäisenä mulla on tässä tällainen aivan ihana vaaleanpunainen kassi. Se muuten ihan täydellisesti matchaa mun neuleeseen. Mut mä laitan kuvan johonkin, että miltä se näyttää. Se on aivan ihana. Ensinnäkin tää väri. Se on insane. Mä tykkään siitä tosi paljon ja se olikin oikeastaan se pääsyy, miksi mä halusin saada tämän kassin. Mä siis itse sen valitsin, mutta sain lahjaksi. Se on aivan ihana. Se ei ole sellaista tavallista kangaskassimateriaalia, vaan tää on enemmän semmonen musta tuntuu, tai se muistuttaa samaa materiaalia, mistä sateenvarjot on tehty. En tiedä mikä sen kankaan tai materiaalin nimi on, mutta vähän tämmönen veden kestävä. Mä luulen muuten myös, että jos tässä on joitakin tavaroita ja sataa, niin ne ei ole märkiä. Sitten mä luulen, että tää aika hyvin suojaa. Tää on aivan ihana. I love it. Ja se näyttää just oikealta videolla kameralla, koska joskus kamera ottaa tai niinku syö osan väristä, mutta tossa se näyttää just oikealta. Ja tässä on myös tämmönen spessu koriste, voiko sitä sanoa koristeeksi? Semmonen yksityiskohta. Marimekko. Tuntuu niin hyvältä nyt kuvata tällaista tosi perinteistä ASMR-videota, koska musta tuntuu, että mun videot usein menee siihen suuntaan, että mä vaan
tällaiset asiat voi tuoda. Superkivaa. Okei, nyt jatketaan Marimekko-linjalla. Ja mulla on täällä 2 pientä juttua, joita mä en ole vieläkään avannut. Mä odotin, että mä saan kuvata tämän videon teille ja voidaan yhdessä unboxata. Okei, kyseessä on tällaiset pikkuiset kulhot. Ja oh my god, mä rakastan niitä ensinnäkin. Ne on taas vaaleanpunaiset. Mulla on nyt selkeästi joku vaaleanpunainen vaihe. Mä olen aina tykännyt vaaleanpunaisesta, mutta joskus tuntuu siltä, että haluan enemmän mennä ehkä peikeen, joskus enemmän mustaan. Mutta nyt sattumalta ilmeisesti mulla nyt on jonkinlainen vaaleanpunainen vaihe, koska tää asuikin tänään mulla ja muutenkin mun mieltymykset just nyt on tällaiset vaaleanpunaiset. Niin nämä 2 tällaista pientä kulua, ne on aivan ihanat ja kun mä näin ne, mä sain tosiaankin ne lahjaksi, vaikka itse valitsin ne kaupassa. Niin kun näin ne, niin mä heti tiesin mihin tarkoitukseen ne tulee. Ja mä aion käyttää niitä soijaa kastikkeelle, kun syödään sushia, koska me syödään tosi paljon sushia. Ja meillä on pari sellaista pientä Marimekko lautasta kulhua, semmoista pikkuista just, jotka on ehkä, en tiedä mihin ne on tarkoitettu, mutta me olemme käyttäneet niitä just soijakastikkeelle, mutta niitä ei riitä, tarvitaan lisää. Ja nämä on aivan täydelliset. I love them. Nämä on niinku wow. Oikeesti aivan super ihanat ja mä rakastan Marimekko-astioita, koska niiden laatu on insane. Ne nyt ei ole tavallaan niin kalliita. Jos mietitään niiden laatua, mun mielestä se laatu on paljon niin kuin parempi kuin niiden hinta. Että tavallaan voidaan sanoa, että se hinta-laatusuhde ei ihan toteudu, koska niiden laatu on paljon parempi kuin hinta. Mutta joo, Marimekko-astiat on tosi hyviä ja nämä on tällaiset pikkuiset söpöt, vaaleanpunaiset. Tykkään niistä todella paljon. Ja vitsi, ne nyt tuo mulle ihan sika paljon hyvää mieltä. Nyt kun mä kuvan teille, mä tunnen itseni niin onnelliseksi. Kiitos, että te olette tässä mukana, koska ilman teitä en varmaan kuvaisi videoita, koska sille ei oo kivaa tyhjyyteen kuvata, mutta koska te olette siinä ja kirjoitatte kommentteja ja jätätte tykkäyksiä ja katsotte ja laitatte joskus jotain kysymyksiä Instassa ja näin, niin se tuntuu tosi ihanaa, että meillä on tällainen pieni yhteisö täällä. Tommoset 2 pientä. En malta odottaa, että laitan ne nyt astianpesukoneeseen ja sit pääsen käyttämään. Okei, mennään eteenpäin. Ja nyt ehkä on hyvä aika esitellä Apple-tuotteet, jotka mä olen saanut. En ole vielä avannut mitään, koska halusin näyttää teille ja ehkä mä sitten teen vähän semmosen miten mä sanoisin, perusteellisemman unboxingin näistä mun lifestyle-kanavalla. Ehkäpä katsotaan. Niin ensimmäisenä on kynä Apple Pencil.
saan venäjänkielisen näppäimistön, koska mun läppäri on ihan tavallinen, missä on niinku suomalainen näppäimistö. Ja jos mun piti kirjoittaa jotain venäjäksi, niin mä aina käytin semmoista erikoissivustoa, että mä voin niin kuin kirjoittaa suomalaisilla kirjaimilla, mutta sitten se lopputulos on kyrillisillä kirjaimilla, niin se ei tietenkään ole mikään super vaikea juttu, mutta kuitenkin vähän semmoinen ylimääräinen vaiva, että pitää mennä sinne tietylle sivustolle ja kirjoittaa siinä. Mutta nyt mä sain ihan venäjänkielisen näppäimistön. Sitä on oikeasti tosi vaikea saada, koska se ei ole varmaan semmonen super yleinen tuote, niin se piti tilata sille erikseen. Mutta onneksi sain, olen super tyytyväinen ja en malta odottaa, että pääsen käyttämään. Ja tää on siis tarkoitettu iPadille. Ja sitten vielä yksi Apple-lahja, eli itse uusi iPad. Se puuttuu, koska se ei ole vieläkään ehtinyt tulla. Miettikää, me tilattiin se niinku viime vuonna, mutta se ei ole vieläkään tullut. Mä en tiedä, täällä Ruotsissa on varmaan ollut jotenkin ongelmia näiden toimitusten kanssa, vai johtuuko se vaan siitä, että oli jouluaika ja tosi moni on tilannut ja ostanut ja näin, niin näitä iPadeja, tai se, jonka mä halusin, niin niitä ei ollut myymälässä saatavilla, niin piti tilata. Ja sit se niin toimitus on nyt venynyt ihan super pitkäksi. Nyt on mennyt jo 2 viikkoa vähintäänkin. Niin joo, mä toivon, että se kohta tulee. Ja mä ensin odotin, että mä saisin kaikki tuotteet, että mä voisin kuvata tämän videon, mutta sit mä päätin, että no en mä jaksa odottaa, koska kohta on jo tyylin helmikuu. Ja mä en oo vieläkään näyttänyt teille mun joulu- ja uusi vuosilahjoja. Sen takia mä päätin, että ei saa haittaa. Ei ole niin tärkeä näyttää ihan kaikki asiat, joten jään tänne odottamaan, milloin se mun uusi hieno iPad saapuu. Sitten mennään eteenpäin ja varmaan haluaisin näyttää tämän tuotteen, jota mä itse asiassa just nyt myös käytän osittain. On tällainen hauska apuväline Ikeasta. Ja niin kuin te näette tässä, tää on tarkoitettu niille, jotka kuvaa jotain videoita. Tää koostuu 2 osasta. Tässä on yksi tällainen pitike puhelimelle ja sitten toinen tämmönen pieni ring light, jota voi käyttää, jos haluaa lisää valaistusta. Niin just nyt mä istun ikkunan vastapäätä, niin mä en tarvitse mitään ekstra valaistusta, mutta sehän on tosi hyvä, sit kun sitä tarvii, niin voi käyttää. Mutta mä käytän nyt tätä pienempää puhelinpitikettä. Se on super hyvä, tosi hyvin toimii, tosi sellainen jämäkkä. Et joskus ne tuntuu siltä, että ne on tosi semmoset että ne ei pidä kunnolla puhelinta edes. Mutta tää on mun mielestä tosi hyvä. Ainoa sille negatiivinen juttu siinä, että se on musta. Mä olisin toivonut, että se olisi valkoinen, koska se sopisi tällä tavalla vähän paremmin meidän sisustukseen, mutta tää musta on myös ihan tarpeeksi tyylikäs. Eli jos joku on etsinyt jotain semmoista hyvää järjestelmää, että vois kuvata videoita kätevästi omalla puhelimella, niin tää on tosi hyvä, voin suositella.
teistä seuraa häntä myös. Hän on nuori nainen Suomesta, mutta hän asuu Maltalla. Ja hänen nimi on Ninni, niin hän näytti tätä tuotetta jollain videolla ja mä kiinnostuin siitä tosi paljon ja halusin myös testata, niin mä tilasin sen itselleni joululahjaksi. Ja kyseessä on tämmönen laatikko Patrick Tai, miten se nyt lausutaan. Ja hauska juttu, se sopii myös täydellisesti tämän päivän asuun mulla. Avataanko nyt yhdessä? Tän sävy on, okei se ehkä ei näy niin hyvin. Sävyn nimi on Baby. Ja tästä voi päätellä, että tää tuote on vaaleanpunainen. Tässä on tällainen hieno pakkaus. En ole vielä testannut tätä. Haluaisin näyttää teille ensin. Wait, miten mä saan sen auki? Okei. Nyt sain. Sitten. Tällainen aivan ihana vaaleanpunainen sävy tässä ja tässä. Ja kyseessä on siis highlighter tuo, tällainen tupla highlighter. Yksi on tämmönen geelimäinen ja toinen on sellainen joku peruskuiva. Niin en tiedä kuinka, no joo, tästä se ehkä näyttää aika oikealta. Pitäisi olla tosi kiva tuote, ainakin Ninni tykkäsi tästä ja mä luulen, että se voisi sopia myös mulle. Tosi kaunis tuote ja mielelläni käytän sitä myös. Ehkä voisin jo heti huomenna testata. Mulle sopii tällaiset kylmät värit ja sävyt tosi hyvin, niin tää pitäisi olla täydellinen. Ja nyt kun mä muistan vielä, niin itse asiassa myös tää neule on mun uusi vuosilahja. Ja se on aivan ihana. Se on venäläiseltä brändiltä Sela. Tosi kiva. Ja aivan ihana väri. Mä olen pitkään halunnut ostaa itselleni jonkun tämmösen vaaleanpunaisen neulen. Tai no niin, joo, just neulen. Mutta kuten te varmasti tiedätte, vaaleanpunaisia sävyjä on miljoona erilaista ja se ei ole niin helppoa löytää just se oikea vaaleanpunainen sävy, mutta tää on mun mielestä just se oikea, just sellainen kuin mitä mä halusin. Niin mä olen tosi tyytyväinen, että sain tällaisen joulu- tai uusi vuosilahjaksi. Ja aion ehdottomasti käyttää sitä todella ahkerasti.
myös Venäjältä, on tällainen kynsinauha tai kynsiöljy. Ja mä en tiedä kuinka hyvin se näkyy videolla, mutta siinä on, kyllä se näkyy aika hyvin, siinä on tällaista pientä glitteriä sisällä. Glitteriä. Ja tämän erikoisuus on se, että vaikka se on tällainen nestemäinen, niin sen nimi on kuiva öljy, koska se imeytyy niin nopeasti, että sormista ei tule semmoisia öljyisiä, koska mun mielestä ihan semmoiset tavalliset kynsiöljyt, niin ne on niin öljyiset, että totta kai osa siitä imeytyy, mutta osa jää ja sit pakko käyttää jotain paperia, että saa pyyhkiä pois. Mutta tää on tosi hyvä kuiva öljy, niin siitä ei jää mitään, se kuivuu kokonaan tai imeytyy kokonaan, mikä on aika hyvä. Tässä on tämmönen väline, jolla sitä laitetaan. Tää on myös tosi hyvä ja tarpeellinen lahja. Jos te ette ole koskaan käyttäneet kynsinauhaa, öljyä tai kynsiöljyä, niin suosittelen testata, koska se on tosi hyvä tuote. Mä luulen, että kaikki on varmaan suunnilleen yhtä hyviä. Niin se tekee kynsistä ekstra kauniit ja hoitaa tosi hyvin sitä ympärillä olevaa aluetta. Ja nyt kun puhutaan kynsistä, niin haluaisin näyttää vielä 2 kynsituotetta ja ne on myös lahjat minulta minulle. Tilasin samaan aikaan sen vaaleanpunaisen highlighterin kanssa. Ensimmäinen on tällainen kynsilakka. Ja mä en ole ihan varma, miten tätä brändiä lausutaan. Onko se vaan Manukurist. Tällainen. Mulla on tullut tosi paljon mainoksia tästä Facebookissa. Niin sit mä ajattelin, että no mä voisin testata, koska mä olen kuullut tästä brändistä ja niiden niinku kynsilakka-idea vaikutti kiinnostavalta, niin haluaisin testata. Ja tää ilmeisesti on joku sellainen niin kuin melkein läpinäkyvä kynsilakka, joka kuitenkin antaa vähän semmoista vaalea nyt sävyä, niin semmosesta mä tykkään. Plus tässä nyt luvataan, että se myös sisältää joitakin hyviä vitamiineja ja kaikkea tällaista, että se voisi olla vähän jopa hoitava tuote. Toivottavasti niin se olisi pelkää plussaa, niin haluaisin testata tätä. Tämmönen. Ja toinen kynsilakka tuote on samalta brändiltä, mutta erilainen. Jos se edellinen antoi vähän niin kuin, mikä se nimi oli, Active Bright, se niin kuin antaa valoa
olisi vähän semmoista melkein läpinäkyvää nestettä, kynsilakkaa, joka nostaa esiin sun oman kynnen niin kuin väripigmentin, eli kynsistä tulee, nyt mulla ei oo tää lakka, mulla on ihan eri, mutta kynsistä tulee vähän semmoset vaaleanpunaisemmat ja niin kuin tässä sanotaan, se antaa semmoista niin kuin glowta, että se vähän on semmonen extra kaunis sitten sun kynsi, luonnollinen, mutta vähän parempi kuin pelkästään luonnollinen. Niin tästä olen ainakin tykännyt. Ja tää on kyllä aika iso pullo, niin riittää varmasti pitkäksi ajaksi. Okei. Sitten ehkä vielä yksi meikituote, joka on taas vaaleanpunainen. Tänään mulla oikeesti on jonkinlainen, tai ei pelkästään tänään, viime aikoina, joku tällainen vaaleanpunainen era. Tää on yksi mun lempari meikibrändeistä, Daisik. Tää on korealainen brändi ja mä olen testannut muutamia tuotteita tältä brändiltä ja ne kaikki on ollut ihan super fantastisia. Joten jos olette miettineet joskus, että haluaisitte testata, mutta ette ole varmoja, että onko tää hyvä, onko se jokaisen euron arvoinen, niin todellakin on. Nämä tuotteet on ihan superhyviä. Ja tää on eyeshadow palette, eli luomiväripaletti. Mä sain sen taas lahjaksi, mutta itse valitsin. Okei. Mä varmaan avaan sen nyt, että näkyy ne värit ja sävyt paremmin. Ja otan myös tän pienen kelmun pois. Okei. Tällainen aivan ihana paletti. Mun mielestä todella kauniit sävyt. Ja tässä just on sekä mattaa että tällaista tosi niinku voimakasta glitteriä. Tosi kaunis mun mielestä. Ja mä odotan innolla, että pääsen käyttämään. Mä en oo käyttänyt sitä taaskaan, koska halusin odottaa, että mä voin näyttää teille. Tosi kaunis, varsinkin tää sävy mun mielestä on aivan ihana. Mutta kaikki sävyt on ihania. Tosi hyvä lahja ja hyödyllinen. Aion ehdottomasti käyttää. Ja tän numero oli 16, jos haluat tilata, koska niitä on paljon erilaisia eri sävyisiä, niin tää oli 16. 16, номер 16. Okei. Sitten mennään seuraavaan lahjaan. Ja se on aivan ihana laukku merkiltä Longchamp tai Longchamp, miten sitä nyt oikein laustaan. Ja tässä se on taitettuna, mutta mä laitan kuvan tuon johonkin, miltä se näyttää. Niillä on monia kokoja, niin tää on varmaan toiseksi pienin koko. Ja mä haluaisin tän laukun, koska se on täydellinen matkustuslaukku. Tietysti mä en tarkoita niinku isoa matkalaukua, vaan se niinku käsilaukku, mikä otetaan mukaan silloin kun matkustetaan.
ole tyyli muuta kuin lompakko, avaimet ja puhelin. Mä en tarvi mitään muuta. Mutta kun matkustaa, niin silloin tarvitsee paljon kaikkea. Mulla on monta eri passia, jotka mä aina kannan kaikki mukana, koska you never know, minkä passin sä tarvitset milloinkin. Sitten tietysti haluaisin ottaa vaikka jotain paperia mukaan, tai mulla on yleensä myös desinfiointiliinat mukana, koska jos haluaa vaikka syödä jotain, niin voi niinku puhdistaa kädet, jos ei ole mahdollisuutta pestä kädet missään. Sitten sinne mahtuu just vaikkapa vesipullo, jotain pieniä snackseja, jotka haluaa ottaa mukaan, eikä joku pieni kirja, no kaikki tällaiset asiat, mitä haluaa pitää mukana ja lähellä silloin kun matkustaa. Ja ne tietenkään ei mahdu pienen laukkuun, niin mä toivoin sitten tällaista laukkua lahjaksi ja mä olen maailman onnellisin, että mä sain sen, koska mä kerran käytin sitä jo, kun me mentiin Venäjälle ja se on aivan ihana, koska sinne mahtuu kaikki mitä mä tarvitsen ja se on niin kaunis, niin mukava ja se ei paina mitään. Mä otin tosiaan mukaan vaan matkalaukkuun semmosen normaalin laukun, mitä mä käytin niin kuin päivittäin, semmosen pienen laukun, mihin mahtuu vaan kaikki mun pienet perusasiat. Mutta tää oli se laukku, jota käytin matkan aikana ja se on aivan ihana, se on täydellinen, sinne mahtuu niin paljon, se ei paina mitään ja sit kun se on taitettu näin, niin se ei vie tilaa yhtään, se on tyylin puhelimen kokoinen melkein. Niin tää on aivan ihana laukku ja tää brändi on mun mielestä tosi hyvä. Mulla on yhteensä tähän kanssa 3 laukkua tältä brändiltä. Mulla on yksi semmonen mega matkalaukku, joka näyttää itse asiassa ihan samalta, mutta se on vain iso. Se on tosi hyvä ja tosi kätevä ja mä olen sen kanssa matkustanut ympäri maailmaa. Ja sit mulla on semmonen pieni beige kesälaukku. Se on ihan täysin eri mallinen, mutta samalta brändiltä. Ja sitten sain myös kirjan, jonka toivoin, niin kuin te varmasti huomaatte, niin kaikki lahjat, mitä mä olen saanut, on semmoisia, mitkä mä itse toivoin, koska mä en tykkää yllätyksistä. Mä haluan sellaiset lahjat, joista mä tiedän, että mä tarvitsen niitä, että mä tulen käyttämään niitä. Ja mun mielestä se on tosi hyvä, että lahjat on mieluisia ja tarpeellisia, koska se on tosi harmillista, jos antaa sellaisen lahjan tai saa sellaisen lahjan, jota ei voi käyttää, koska se jostain syystä ei ole sopiva tai jotain tällaista. Niin mä aina sanon ihan suoraan, mitä mä haluaisin saada lahjaksi, niin sitten mä saan kaiken sellaista ihanaa, mitä mä haluaisin ja mikä on tarpeellinen mulle. Niin seuraava lahja on tällainen kirja ja mä ajattelin, että ennen kuin mä alkaisin kuvaamaan tätä videota, mä voisin googlata nämä asiat suomeksi tai tämän niinku termin, tämän sanan suomeksi, mutta mä unohdin ihan täysin, joten mä ehkä kirjoitan tässä johonkin, mikä on tää sana suomeksi. Jos joku muukin haluaa sitten googlata ja tutustua tähän aiheeseen, koska se on minulle itsellenikin aika uusi. Ja tää kirja käsittelee yhtä tällaista niin kuin elämän filosofiaa tai sellaista filosofiaa, josta mä olen kuullut tietysti jo aiemmin ja vähän niin kuin lukenut, että mikä tää edes on, mutta en koskaan tutustunut siihen kunnolla. Mutta vähän aikaa sitten mä rupesin seuraamaan yhtä tällaista nuorta naista, josta tykkään tosi paljon ja hän puhuu paljon sen elämästä ja sen ajatuksista ja
siitä, miten hän suhtautuu elämään. Ja hän on puhunut myös, että hän elää niin kuin tämän filosofian mukaan, että se on hänelle tärkeä ja hän aina välillä viittaa asioihin, jotka just niin kuin liittyy tähän filosofiaan. Ja mä haluaisin myös tutustua siihen vähän paremmin, koska kuten sanoin, niin tykkään hänen ajatuksista ja siitä, miten hän niin kuin näkee maailman. Ja mä sit kysyin häneltä kommenteissa, että voisiko hän suositella jonkun kirjan, joka käsittelee just tätä elämän filosofiaa. Ja hän suositteli tätä kirjaa. Ja mä toivoisin tämän lahjaksi ja sain, jotta minäkin voin vähän tutustua tähän ja miettisin, että voisiko siinä olla jotain sellaista, mitä mä voisin käyttää myös mun omassa elämässä. Onko siinä jotain hyödyllistä mulle? Niin olen tosi iloinen, että sain tämän kirjan. Ehkä mä voin lukea teille vähän, mitä tässä lukee takana venäjäksi, vaikka kukaan ei ymmärrä mitään, mutta se varmaan vaan kuulostaa hyvältä. Захватывающее пособие по стоицизму, как античная философия Эпиктета и Марка Аврелия может стать руководством к действию в современной жизни. Если вас интересует, как стать счастливым, как любить и даже как правильно питаться, значит вы стремитесь к самосовершенствованию и хотите жить лучше. Только вот эта цель так трудно достижима. В своей книге «Как быть стоиком» философ Массимо Вильюччи предлагает читателю пройти путь, проверенный веками, а именно ознакомиться с античной философией стоицизма, которая в свое время вдохновляла великого императора Марка Аврелия. Стоицизм в высшей степени прикладная философия, которая учит нас принимать правильные решения, разделяя вещи, которые находятся под нашим контролем, и вне него, которые стоят нашего беспокойства и нет. Стоицизм помогает ответить на самые разные и самые непростые вопросы, которые заботят, пожалуй, каждого человека. Следует ли развестись, стоит ли жениться, как пережить тяжелую личную трагедию и даже как правильно выбрать банк, когда в разгаре мировой финансовый кризис. В стоицизме каждый найдет для себя ответы, свою правду жизни, а книга «Как быть стоиком» станет эффективным руководством в этом деле. Okei, tässä itse asiassa, koska sehän kirja jo alun perin venäjäksi, niin täällä on myös yksi sivu, missä lukee sen nimi englanniksi, niin eikä te voitte sit googlata, jos teitä kiinnostaa tämä aihe. Mä näen, että tästä videosta taas on tulossa super pitkä, mutta me molemmat tykätään, minä ja te tykkäämme pitkistä videoista, niin se on sit pelkää plussa meille, eiks niin?
rauhallisesti ilman, että siitä tulee liian kova ääni. Siinä on taas laatikko. Täällä on niin monta eri pientä pussia tai laatikkoa. Okei, tämmönen aivan ihana pikkuinen boksi. Hermes. Sitten se avautuu näin. Ja sitten tässä on se tuote. Tällainen mini pullo. Hermes kynsiöljy. Mä olen kuullut tästä tosi paljon hyvää ja sen takia haluaisin myös itsekin testata. Okei, se ei tuoksu oikein miltään, mutta ei sen tarvitsekaan tuoksua. Mä rakastan kuinka näillä kaikilla tämmöisillä designer-tuotteilla on kaikki pikkuiset yksityiskohdatkin on mietitty. Niin tässä on tämmönen tässä korkissa tavallaan jopa tämmönen pieni kuvio. Tulee tosi semmonen luxury fiilis, kun kaikki sellaiset pikkuasiatkin on mietitty. Okei, laitetaan sen takaisin. Ja sitten vielä yksi laaja pussi, jonka haluan näyttää teille tai sen sisällön. Mä oikeesti tykkään tällaisista videoista, jotka ovat aika rentoja. Ei tarvitse yrittää maaduttaa kaikki 10 minuuttiin, vaan voi rauhallisesti katsoa ja miettiä ja sanoa. Okei, ja sitten meidän viimeinen laaja pussi on Chanelilta. Chanel. Aivan ihana pussukka. Se on tehty jostain tämmöisestä tosi paksusta puuvillasta. Ja vaikka se on tarkoitettu vaan siihen, että se on tavallaan vaan se paketointitapa, mutta mä aion ehdottomasti säilyttää tämän pussukkaan, koska sinään voi säilyttää jotain. Ja mä heti mietin, kun mä sain tän, että tää olisi täydellinen, kun matkustaa ja siihen voi laittaa jotain pientä esim. Sukkia tai jotain muuta sellaista pientä, jos ei halua, että se leviää siellä koko matkalaukussa. Niin kaikki tämmöiset pikkujutut voi olla yhdessä paikassa pussissa. Oi, se on aika iso. Mahtuu vaikka mitä sinne sisään. Okei, tässä on sisällä tällaista hauskaa paperia, vai mitä tää nyt on? Vähän niinku semmoista silkipaperia. Ja muutama tuote. Mä tietysti tiedän jo mitkä tuotteet siellä on, koska mä itse toivoin niitä. mutta katsotaan. Ensimmäinen on tällainen puuteri.
tällaisessa minimalistisessa Chanel-purkissa. Ja tää oikeastaan on se mun lemparipuuteri, jota mä olen käyttänyt jo monta vuotta. Mutta tää on sellainen uutuus. Eli se on sama puuteri, mutta tämmöisessä mini-formaatissa. Eli tätä on sitten helppo ottaa mukaan esimerkiksi matkalle johonkin reissuun, koska se perinteinen puuteri niin se on aika semmonen iso purkki. Tässä on tämmönen transformer, monta eri pientä juttua ja sitten tämmönen pehmeä applikaattori ja sitten siinä on se itse puuteri sisällä. Aika hyvä ja kätevä ottaa mukaan reissuun. Ja tietysti kaunis tuote. Tästä videosta oikeesti tulee niin pitkä, että mulla menee sen käsittelyyn tai 2 viikkoa sitten. Okei. Seuraava tuote on ilmeisesti pikkutesteri. Ja se on jonkinlainen serumi. Tämmönen kiva kultainen paketti. Okei. Sitten vielä yksi testeri. Okei, se on... mä luulen, että se oli ajovesi. Ei se ollutkaan. Se oli mascara, ripsiväri. Ja tää on se Le Volume de Chanel. Mä joskus käytin tätä tosi aakerästi, mut sit mä jostain syystä vaihdoin toiseen. Mut aika kiva taas saada testata tätä pientä. Ja jos ehkä se on jopa parempi kuin mitä se oli silloin aiemmin, niin voisin taas palata tämän pariin. Mutta kiva kun se on tällainen mini tuote, niin sen varmaan voi myös ottaa just matkalle, jos ei halua ottaa kokonaista tavallista ripsääriä mukaan. Okei, ja nyt viimeinen tuote. Jos sillä ei ole mitään yllätyslaajoja. Ehkä ei ole, mun pitää vielä tarkistaa varmuuden vuoksi. Luulen, että tää on viimeinen tuote. Ja tää on sit taas se mun kaikkien aikojen suosikki, mun lempari puuteri, jota mä olen käyttänyt, en mä tiedä, 10-15 vuotta. Se on aivan ihana, paras puuteri ikinä. Ja sain tästä uuden semmosen mega purkin. Taas riittää varmaan vuodeksi. Tällainen purkki. Mega Natural Finish Loose Powder. Se on tosi hyvä. Mä aina suosittelen kaikille, jos etsitte uutta puuteria, niin tää on tosi hyvä. Tosi hyvä. No niin. Ja tässä nyt oli kaikki ne mun lahjat, jotka mä muistin. Varmasti vielä joku jäi mainitsematta ja tuomatta tänne pöydälle, mutta se ei haittaa, koska mun mielestä tässä oli jo tarpeeksi
paljon semmosia, joilla mä pystyin tekemään kivoja ääniä ja jotka oli kiva esitellä. Kiitos tosi paljon mun ihanat ystävät, että te päätitte